Annella on nyt jotain mielessä. Tässä sulle ottaa tuota sijasta. No niin, umpinaisen mallinen lukko. Mä en siis osin tuohon tuon avaimen tyngen pois tältä sisältä. Tuossa tulossa. Onko hyvin? Olisiko sitäkin? Siinä. Joo. Se on katki poikki. Jos kahtoo, olisiko mulla tuohon profiiliin käypä ne avain jossain. Jos vaikka poistaa noita haittoja sen verran käytöstä, minkä tarvii, kunhan nyt olisi vaan jonkunnäköinen virta avain. Tämäpä irtaantui. Tätä ei satu kuin kerran elämässä. Niin mitä? Mulla on jemmassa kaikki vanhoja autoavaimia ja systeemiä ja kaikki tuon, että olisi niin jonkunnäköisiä aihioita aina tässä. Ja sitten katsoin tällä vanhalla pätkällä, että tuossa on samannäköinen avain. No, sehän on just sama. Siihen on ollut vara-avain. No voi helppi. Se on nämä kaikki vuodet säilynyt ja aika erikoista. Ja on kaikki haitat toimii. Jaa. No sinun ei tarvitkaan sitten mitään tehdä sille. Siis millähän todennäköisyys vielä tämmönen voi sattua? No onpa erikoista. Erikoista. Näin kyllä sitä suoraan sanoin, niin osannut ajatella, että tähän olisi mulla ollut varahappainta. No ei, sitä nyt olisi kukaan voinut arvata. Ei ole tässä televisiossa mitään. Tuossa sitä samaa mitä aina. Pitäisi mennä niin. Ratti lukko kippella ja auki. Ja Joha on. On tämmönen oikein keltainen muovipäinen avain ja kyllä avaimestakin näkee on niin ruostunut, että tämä on hetken aikaa jossain ollut. Joo. Että niin. No, että niin. Näin kyllä arvoin, että tässä on vähän enemmän töitä, mutta sen kerran se sattuu. Mäkin avain todistan, että kyseinen auto tai ainakin tämä virtalukko on joskus mulla ollut. Aika hyvä. Jopii. Täällähän on täys remontti käynnissä. Mitä ihmettä? Ai niin, tuohon piti se maalikin vielä. Ei oo sitäkään saanut aikaiseksi. En oo jaksanut mitään tehdä. Pientä hommaa. Lattiapelti on aika huono, mutta toisaalta siitä on hyötyäkin. Joo, voi tehdä uudestaan. Niin tappelin tuossa. Nyt se sentään pyörii, mutta vielä on ykkönen pieni. Ai jaa. Minä luulin, että sinä olet vielä siellä reissut tai tuolla. En.
vähän tuota noita moottorin kiinnikkeitä päivitin tuossa, kun ei oikeastaan tuo moottori ollut paljon jotka ennen kiinni. Ai jaa. Niinhän tuota oot tuonne hitsannut jotta. Hitsaillu. Kaiken näköistä oli semmoista pientä. Joo. Pientä, niin meistä vähän semmoisia turhia raatoja poltin pois. Joo. Mitä tässä on muuten? Onko tuo joku piikki? Ei, kun se on joku ihan emittä. Niinhän tuolla on poltettu. Vähän sillekin tiimoin, kun en ole tuota tähän pensaa tullut työmaalle, kun. Ja nyt vähän hitsalin, tässä on helpompi kuin ei ole. Mm. Vuosikymmeni ollut pensasta tietoakaan. Niin, no mitäpä siinä nyt sitä pensaa ennen kuin se on siinä kunnossa, että voipi kokkeilla. Mutta periaatteessa nyt se ei olisi paljon vailla kyllä, jos haluat sitä. Joo. Koetto. Joo. Mutta moni asia on kyllä jumissa. Oho, ei hitsi minua väsyttää. Minua on väsyttänyt koko päivän. Pitäisi ruveta ruokaa tekemään. Vaellaatikko on varmaan se pahin mahdollinen, mikä jumitti oli. Oli jumissa. Joo. Ja sitten kun se rupesi lopulta pyörimään, piti tuohon hammaskehälle tehdä kolotune vaellaatikon tai kytkin koppaan. Sai tuosta vauhtipyörältä annettu vauhti, niin sitten se oikein narahti, kun lähti tuo laatikko pyörimään. Ai ihan. Ja sille tein semmosen pienen paistoksen. Siellä on nyt uuniöljyt oli hautumassa siellä. Ai jaa. Laitoin öljyä tuolle laatikkoon ja sitten kosannilla lämmitin sille, että se porpatti kuin niin perunapataja. Se porpatti vielä pitkään sen kosannin jälkeen, niin tuolla ja lisäsin vielä öljyä sinne, että se oikein immöi joka väliin siihen. No johan. Se oli kuitenkin sen verran tehokas homma, että se rupesi pyörimään sen jälkeen. Niin. No sehän sitten, ajoi vähän eteenpäin. Sitten rupesi jo tarttikin pyörittämään, mutta vaikeasti. Joo. Sitten amiviskon nämä, niin on vielä yksi ongelma. Jaa, tuolla on näkyy kanssa osia. Pilviä on taivaalla. Jännän näköisiä pilviä. Vähän väliä satanut. Niin. Sitten on vielä toinen ongelma. No. Hihna on tässä. No mitä sitten? Sitten vielä on tämä vesipumppu. Ai jaa, se on pikkusen. Se on vähän tiukka. Ja se ihan ja se ehkä ei hihna jaksa pyörittää. Se ei suinkaan pyöri se akseli, vaan tuo rympi. Rymppipyörä pyörii tässä, missä onkin niin nämä hihnapyörät, niin ei ollut tyhjiä sinne. Jaa. Se on vielä aika jumissa. No onhan tuo. Mutta se, kun nyt selvisi tuosta, niin että se sieltä jummi, niin hihna otin pois, niin nythän se herkenty tarttumaan tuo moottori. Joo. Miksi tässä on tuo reikä tuolla tolleen näkyy? Siitä pitäisi olla huohotinputki tänne alle. Aa, sitä meitä jotain ootoo. Siitä puuttuu semmoinen. Joo. Mutta ei sinne ilmeisesti tuonne moottori ole vettä piässä, että se on pysynyt silleen hyvänä. Eikö onhan siellä kansi ollut päällä? Oi, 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 oi. Kiitos, hyvän konepelin. Mm. Konepelti on pitänyt. Joo, kohta sattaa. Taittaa jo ruveta sataamaan. Niin, tuon nyttenkin ripsi. Tihkua ripsi. Katohan noita pilviä tuossakin, niin tuo on vähän melkein ukkospilven näköinen. Eihän ne vähän on. Sitä liikkeen tässä ajatellut, että tulloako ukkosta vai ei. Mm. Ainakin meikäläistä on väsyttänyt niin paljon, mutta se nyt väsyttää tuo lääkekuri näkyy enemmän. Aurinko paistaa ja vettä sattaa. Vitsi, se maali unohtui miltä tosissaan sotkee. No, kerkin vähän. Sitähän me sanoin. Kerkin vähän vielä. Pitää joka tapauksessa ensin tehdä ruoka. Paljon irtos kyllä kaiken näköistä pöörä. Tässähän voi pitää päätänsä säteen suojassa.
Kyllä se nyt rupee satamaan. Käreet eilen käytin auki tuon virrejakajasta, ihan katoin kun huomasin, että sinne mennöi virta. Niin. No, käreet ei tietenkään toiminut, mutta löysin hyllystä uudet. Ihan. Vaihoin ne niin. Sillä nyt käreet toimii, että... Tiedät siihen mitä? Sä oot ihan päkätissä nyt. Ei, päkätissä, kun uusi auto tuli tallo. Aika uusi, tämä vanha tämä kyllä. Tämä on jo siihen aikaan vanhasta osista tehty 91. Niin. Päkätissä on nyt. Raavat tulevat rootte, kun justiinsa on mulla meininki. Että... On se mukava. Voi itse minä ootan vaan, että tästä tullaan semmonen, että pääsee rantakirppuajeluun. Sitten kun jossakin vaiheessa on ajettu vielä pellot, niin... Niin. Hyvä. Tällä ei niitä liian aikaisin ajeta ennen kuin on linnut saanut hommansa tehty. Tämä on vielä alla kaiken näköistä rautasiliikkoa. Mm-hmm. Näet siellä joutsenia? En ole nyt tuossa käydä silleen. Tämä ei ollut ainakaan tuolla Kuopion tien varrella silleen. Joo. PK-täitin konepenti, tämä entinen lattia tässä. Ja se on alkaa todellakin entinen. No on, siinä konepelti mennyt huonosti. Kytkimen sain pellomman. Ja sitten jarru pääsylinterikki toimii, mutta en uskalla hirmu kovasti painasta, että en pyörän sylinterit lähde liikkeelle. Sen jälkeen ei varmasti pyri mikään edes. Joo. Ei sitä ollut nestetkä hävinnyt. Joo. Sille ihan positiivinen juttu. Mm. Kyllä. Penkkiä ei ollut kuin yksi siellä ja se oli täynnä niitä ampiaisia tai mehiläisiä. No mutta penkkejähän meillä löytyy. Olisiko sen verran surkeen näköinen, että mistä oikeastaan niin välittänytkään, että se puhuu. Niin. Mutta mulla on tuossa kyllä istuimia. Onhan noita istuimia. Ainahan niitä on kertynyt. Pitäisiköhän siihen kokkella vähän hömpsypensu vanna, kun se liittyy. Kokkele. Nyt ei tää sadakka. Saattaa kohta nimittäin saattaa. Tulee nuo pilvelonkat tänne päin. Jännän näköiset monikerroksiset pilvet. Voi olla hyvin niin vaikka ukkosta niissä. Pitäis tehdä jotain vahvistavaa ruokaa. Ei on nuo arvot pallautunut minullakaan ihan. Sillähän se väsyttää. Joutuuko lihan syönti? Tuollahan noita lihoja kävelis. En aina sinua tarkoittanut, vaan noita kaloja, kukkanoja. Kato, Aila kahtoo ja kukkoja kanat on öössä. Mani pentso on vähän reilu. Manikö? Mani. Joo. Yksi ampiainen jo sinne menossa. Joku uutta pessää suunnittelee. Vai lähtikö joku vielä mukana? Sillä mitään välissä. Mä en oo yhtä. Ei oo paha ääninen yhtä. Raasu jättää pian. Jaa. Mutta aika nätisti lähti. Oota Aila. Mie tossa jo tarvilla kuuntelin, että ei niinku tunnu menevä yhtään sylinteriä niin. Ohi silleen puristamatta. Ihmettelen kyllä, että tämä kone ei ole tää enempää. Niin. Tämähän on pyörä.
No onhan tuo ihan täysin pyörivä. Tästä tuu ilmanputsarin hässäkän pois tästä kahtaa vähän tulla. Onpa se kiinni. Lähtisikö se tästä vähän pienellä väkivallalla irti, kun ei se ole kuin paanasemalla tuolla. On tuo lemmari vähän tuommoinen sen näköinen, että tuo ei ole kiinni. Hyvä, että se on ollut kiinni. On. On, on. Mikä se nyt se ampari tähän tulee? Ampiainen. Täällä on tuota vähän vaikka mitä edessä. Tämä kaasuvairi on vähän semmoinen omituinen. Omituinen. Tämä ovi ylös, kun tätä vähän tätä. Sen kikkö se irrotat. Minun naurattaa tuo koira tuolla. Sitä kiinnostaa nuo kanat niin älyttömästi. Eikä se aina niitä edes hauku. Paremminkin tuntuu, että se olisi melkein kaveri. Kohta kerättää aina munat. Sitähän se ottaa, kanan munnansa. Mitäs tämä pysyisi siellä? Meinaat se ihan sitä pidemmänkin aikaa käyttää. Kestääköhän tuo tuossa nyt? Että... Jaamahan tällä ei pese kartania, ei ole nyt ei tietenkään, on. Kyllä mekin sen näin. Että se nyt ei ihan mihinkään lähde sitä. Otetaanpas tuosta. Onpas jäykkä ruisku. Tässä ottais tuota terveysalan ammattilaisella loppuun näppivoimat äkikseltä. Tuommoisella rokohtas jonkun rokotuksen. Olikohan sinne pitää olla tuonne uimuriin tämmösiä ruutallisia? Älä multa kysy. Että sillä on riittävästi. Mut tuolta se ainakin saisi, jos tuota ei suuttimet ole tukossa, niin hetken aikaa ruokkaa ihan. Mä luulen, että se varmaan riittää. Tuosta. Nyt on kyllä jumissa. Itse kaasutin näyttää tuota kurkun puolta sisältä niin aika puhtaan näköiseltä. Tuupas tälle puolelle, niin ei lennä kameralle. Mikä vipu tässä on jumissa? Jos nyt tuolta
Tää on semmonen... Niin se ryyppyy vielä. Tää on semmonen tahmeetu. Jaha. Tää nyt toimii se joussysteemikin tossa. Joo, ei kannata enempää. Nyt et voi ihan äsken tän kohta ruveta hitsailemaan. Se kyllä äkkiä haihtuu. Haihtuu, mutta ei sitä nyt tuonne ihan heitellä minne sattuu. Mutta yksi mikä on positiivista, niin en ole uskonut, että bensapumppu on noin hyvässä hengessä. Niin, kyllähän tuon näkee ihan pumppus. Joo. Mutta sehän sehän toisin sanoen toimii. Kyllä. Arakat huutelee tuolla. Lee pennut siellä. Moottori kyllä tuntuisi pyörivä. Ihan tuo, hyi, miten kylmä ilma on täällä. Minusta tuntuu, että tuo pyörii ihan tuota... Ja pyöriikin kaikilla pytyillä. Ihan hyvä moottori. Mitä se nyt tekee? Vähän turhan paljon tuota on tällä No. Sanomista, että tällä taas huviksen käytettä. Se on terapiaa tässä tapauksessa. Niin, on moottorille. Kyllä. Kyllä se on totta. Tää lähtee ruuvanlaitto. Ruuvanlaitto.
tässä menee vielä joku aika. Taas rupeaa tuulemaan tulla. Kyllä on kylmä ilma. Ei se pikkusen jo lämpöstä, itse siihen jonkun verran. Ei paljon. No, tuota savu rupesi tulemaan. Pakokaasut varmaan. Niin pikkusen huohoti höyryy tulloa tuosta, mutta ei paljon. Mitä se huuttaa? Onko annettu ruokaa kollille? Aamulla on annettu. No eikö pitäisi antaa lissä? Pitää antaa sille vähän lissä. Joo. Voin käydä syöttämässä miepä, kollille. Miepä voin käydä, mulla on puhtamat kädet. Jees. Siitä se etenee pikkuhiljaa. Vinnin. Mua et unohda tuota keltaista. En. Kaikki muu unohtuu, kun uuden sai. Oikeastaan mulla on tässä se tavoite, että saisin tämän kulkemaan. Totta tuohon kai. Omiin voimin sivuun ja saata se ensimmäinen koeajo. Niin, mutta pitäähän tuohon saada vähän pohjaa tehtyä ensin. Niin, kyllä. Mutta nyt on helppo tehdä nuo voimansiirtolaitteet, kun on tuo lattia niin huono. Niin. Se on tuosta keskeltä käytännössä, niin sinne ei ollut kuin pienkaistalle vaahelatikon pieli. Miepä tiedä yhden kaksospenkin, mutta onko se liian iso? Kaksospenkin. Niin, että ei yksospenkin, vaan kaksos. Niin, tuostahan jäi. Niin kyllä, mutta tuollahan on yksi linjakkaani penkki, mutta on mulla tähän semmoset pienet erillispenkit. Ai ja, mahtuuko tuohon kahta erillispenkki? Mahtuu olla sinne enemmän. Ah, no sitten. Niin, jos on tarpeeksi pienet, jonkun vanha auto. Joo. Kyllä. Tässä on vielä paljon hommaa. Jos mennään oikein saada siisti. Pitäisi sitä nyt saada semmoinen siisti. Niin, pitää vähän tätä sipsiä vielä, mutta en mene tähän hyvin mahottomia ruppetta. Niin, no ei sille, että ulkonäkö muuttuu. Joko se meni aina kiinni se ovi sulta? Se meni työnnä nenällä. Meni tuo väliovi, tuulipaino kiinni. No, pitää lopettaa, minä annan kissalle ruoan äkkiä. No, miltä se näyttää? Sehän nyt näyttää. Vaihelaatikko on tulla nyt, vaihon toisen laatikon siihen. Ai jaa, siihen vaihot siihen toisen laatikon. Samalla katoin tuon kytkimen, on sielläkin pientä semmoista viksasta vielä. Mutta nyt pitäisi periaatteessa niihin asioihin toimia. Mutta tuossa kaasuvaijeri on vielä jumi. Niin nyt sitten hylkäsin tämän vanhan vaijerin ja tien vivuilla tämän. Niin kun tämä nyt periaatteessa vähän samalla tappaa Opelissa Onni alun perin. Aha. Joo. Vesipumppu heräs henkiin. Jaha. Sen se tuossa kun lämpesi, niin rupesin kitkuttelemaan, niin se rupesi pyörimään ja ihme kyllä ei vuuva. Joo. Ja eikä nyt oikeastaan huomaa, että se antaisi ylimääräistä ääntäkään. Joo. Vaihtaa sitten, jos tullaan ongelmia. Mutta veit pysyy sisällä ja neste kiertää, lämmöt pysyy normaalina. Ja joo. No, ihan hyvä. Moottori pyörii. Ne kanat juoksee tuolla. Ne on jänniä, kun ne aina sopii päähän, niin tuntuu, kun ne olisi hirmu hätää jollain, mutta hirmu aina kiire jonnekin vaihtopaikka. Täällä on kaverina sulla. Joo. Ja semmonen on. Pitää siihen vielä vaihtoöljyt ja sun muut tähän koneeseen, niin kunhan tässä nyt ehti. Kunhan se ensin nyt suurin piirtein näyttää. Niin. Ja tuosta yksi väliin taakin uuppuu tuosta kaasulta, niin sittenhän se periaatteessa sekin jo toimii. Joo. No on. Mut aika paljon on kyllä kaiken näköistä vuosiin saattoon tullutta ja sitten vähän pientä päivitystä vaativaa asiaa. No, mutta totta kai. Eihän tää nyt ihan uuden uutukainen ole, kun kahtoo tätä tästä, niin ei, kaikkea muuta. Ei muiltakaan osia. Että siinä mielessä. Niin. Siinä mielessä. Ihme, että käymään lähti. Niin, kyllä minä olemassa oleviin faktaan perusteella vähän olin sitä mieltä ensi alkuun mielessä, että tuo moottori ei välttämättä ole selvinnyt tästä hommasta, mutta niin, vaan näytti kuitenkin olevan. Kyllä se kuitenkin pyörii. Joo.
Ihan jännä. Jännä juttu. Se on. Se on semmonen. Pakoputkeen pitää ehkä vähän jatko, se loppuu tuohon. Joo. Voi sitä pikkusen. Ja sitten kun se on vielä vähän tuonne yläviisto, niin voi olla, että se tuonne hyttiin vähän. Sinne tulee vaikka kaikki. Vaikka sinne on aika ehjä, ei joku yksi reikä lattiassa, niin. Vähän mutta isompi. Reikä on sen verran iso, että kyllähän tuosta häkää poiskin menee, jos se menee, tulee. Toinen ovi ei pysy kiinni. Ja ei sillä nyt ehkä tule kehtumaan silti pääse, mutta kyllähän sille kitku haisi. Haisi. Rantakirpussa ei tarvitsekaan mitään ovia olla. Niin. Periaatteessa. Kanoilla ei tajaa olla kiire vielä sisällä. Täällä ne vaan pyörii kaverina. Ne on kavereita. Kun eivät saas vaan hitsaus tuota valloa silmiinsä. Ei, kyllä ne yleensä häipyy siinä hommassa. Joo, ja näköjään hiekkapuhalluksen kun teet, niin häipyvät kanssa. Niin tekee. Sen huomasi, että se ei ole mielestä puuha. Järkevää. Joo. Mutta ei se. Hyvä se on nyt kuitenkin aika hyvällä mallilla. Kyllä. Laturi on irtaillaan vielä tuossa. Pitää senkin kiinnitystä vähän entrata ehkä. Joo. Tuollahan ne on jo auton alla nämä asentajat. Onko autoasentaja itse? Ei ole autoasentaja. Ei ole autoasentaja nyt paikalla. Täällä muut asentajat. Kyllä. Huvittavia kavereita sulla. On, ne on. Kiinnostaa niitä kovasti. Homma kiinnostaa. Kiinnostaako se homma? Ai jaa, siitä ottaisin tuota sammalta. Huvittavat. Sitä ottaa. Onko se hyvä? Huono sammalta. Parempaakin syötävä tuolla. Mutta se kyllä kiinnostaa siitä. No kiinnostaa, kun se siinä roikkuu. En minä muuten vaan kiinnostaa. Toinen on tuolla. Ja kissa pesee itse. Huomiselle myrsky luvattu. Joo. En tiedä, onko tänne asti tulossa. No. Siitä pahan tuu selvinnyt. Eihän tuu semmosia ukkosia, vaikka sun luona tässä välillä aiemminkin niin oikein on järjestellä. Ei. Ei oo ukkosia tullut. Meillähän sitä kerkin, vaikka on vaan tuultahan se oli ja mitä sinä oli. Rankka saattako oli. Pitäis vielä katsoa oikeet uutiset ihan. Ja paskallako se on, kun on noin pyrstö pystyssä. Elä nyt sieltä mitään ota. Lähtekää sisälle. Paskahan se ruillautti siihen. Sitä mieltä se on projektista. Projektissa mielipide tuli. Eikä sen. Joo. Tää lähtee minun tekemään vähän navettahommia vielä näin kanssa. Leikkii tästä navettelle, eiköhän se saa. Joo. Mie tee ensin nuo hommat. Joo. Ei ole näillä kiire nyt ollenkaan näkyy. Sisällä hyvä ilma. No hyvä ilma on niin. Lähtekää sisällä, siinähän tuo autoasentaja on. Mitenkäs se et ole asennushommissa? Et ole asennushommissa? Ai jaa, minun kun saappasta sinä otat semmosen ruohonpala. Lähtekääpä sisälle siitä. Minä lähden teille ruuat laittamaan. Iltaruuat. Lähdetään Ailan kanssa iltaruuat kanoille laittamaan. Niin. No niin. Tulihan se sieltä. No niin. Mennään. Joo.